Tervetuloa tänne uuden lastensairaalan lastenortopedian poliklinikalle. Minun nimeni on Hermanni Haapala, olen ortopedi ja tämän videon tarkoitus on läpikäydä skolioosin leikkauspotilaan hoitopolkua. Täällä poliklinikalla ortopedi haastattelee ja tutkii potilaan sekä arvioi röntgenkuvat yhdessä hoitajatyöparin kanssa. Mikäli selkärangan sivuttaissuuntainen käyryys on yli 45 astetta rintarangan alueella tai yli 50 astetta lannerangan alueella, leikkaushoitopäätös voidaan tehdä. Näiden asteiden jälkeen selän käyryydellä on taipumus lisääntyä. Leikkauksen perusteena on virheasennon etenemisen estäminen ja tätä myötä keuhkotoiminnan turvaaminen. Kun leikkauspäätös on tehty, hoitaja antaa heti perheelle ohjeita tulevista vaiheista. Potilaalle tilataan seuraavia lisätutkimuksia: selkärangan magneettitutkimus, skolioosin taivutusröntgenkuvat, laboratoriokokeita sekä spirometria, joka on keuhkojen toimintaa kuvaava puhallustutkimus. Me kirurgit suunnittelemme leikkauksen huolellisesti arvioimalla ruuvien pituudet kuvantamistutkimuksista. Haluamme leikkauksessa kattaa koko selkärangan käyryyden siten, että toisaalta mahdollisimman monta nikamaa jää liikkuvaksi. Nyt olemme täällä leikkaussalissa. Leikkaussalissa potilas nukutetaan ja sen jälkeen hänet käännetään vatsa-asentoon. Leikkaus suoritetaan siten, että selkäranka avataan takaa, lihakset siirretään rangan päältä sivuun ja nämä selän luiset takarakennenäkymät paljastetaan tarvittavin osin, eli keskeltä näihin transversuksien sivuihin asti. Sen jälkeen nikamien alanivelijatkeet avataan, joka auttaa jo rangan suoristumisessa. Tämän jälkeen pedikkeliruuvit asemoidaan ja ruuvit kiinnitetään tankoihin ja tehdään selän lopullinen suoristus. Tämän jälkeen selkään laitetaan luusiirrettä tai luutumista nopeuttavaa ainetta. Tämän jälkeen ruuvi ja asemointi kuvataan leikkaussalissa. Sen jälkeen haava suljetaan kerroksittain ja leikkaus on valmis. Täällä heräämössä potilas toipuu nukutuksesta. Vanhemmat saavat tulla lapsen tai nuoren luo tänne heräämöön, kun hän herää. Potilas voi nousta heräämössä ensimmäisen kerran jo istumaan, mikäli hän jaksaa. Tervetuloa tänne osastolle. Osastolla potilas saa kipulääkettä. Kivun tunne ei häviä kokonaan pois, mutta kivun tunteen tulee olla hallittua ja turvallista. Fysioterapeutti ohjaa osastolla potilaan liikkumista. Hänelle opetetaan turvallinen tekniikka ylösnousuun ja potilas ottaa ensimmäiset askeleet heti leikkauksen jälkeisenä päivänä. Fysioterapeutin kanssa harjoitellaan kävelyharjoituksia, mukaan lukien porraskävely. Potilaat ovat nykyään osastolla yleensä 4-5 vuorokautta. Tapauskohtaisesti hoitoaika saattaa pidentyä, eikä se lähtökohtaisesti viittaa mihinkään ongelmaan, koska toipuminen on hyvin yksilöllistä ja siihen vaikuttaa monet asiat, kuten leikattavan alueen pituus ja selän käyryys. Kotiutumisen kriteerinä on turvallinen kyky liikkua omaehtoisesti lyhyitä matkoja, kuten käydä vessassa, kiputilanteen hallittavuus, siisti haava ja riittävä veren hemoglobiinitaso.
Jatkoon kotona pärjäämisen suhteen potilaalle annetaan yleensä Panadol ja Purana-lääkitys sekä tarvittaessa niin sanottua heikkoa opioidia, kuten Tramalia. Leikkaushaavan alustava parantuminen tapahtuu 2 ensimmäisen viikon aikana, jonka ajan on tärkeää välttää saunaa, uimista, mekaanista hankausta ja tehtävä riittäviä asennonvaihtoharjoituksia. Helsingin Uudessa lastensairaalassa lasten selkäkirurgian leikkaustulokset ovat yleisesti hyvin laadukkaita. Leikkausriskeinä skolioosileikkauksessa ovat infektioriski noin 2%, hermovaurioriski noin 1%, selkäydinvaurioriski noin 0,5% ja hyvin pieni halvausriski noin 1 promille. Muita hyvin harvinaisia komplikaatioita ovat muun muassa instrumentaation pettäminen ja selkäydinnesteen vuoto. Tulehdustilanteessa potilas tarvitsee usein pitkän antibioottihoidon ja mahdollisesti uusintaleikkauksia. Hermovauriotilanteet ovat yleisesti ajan kanssa hyvin paranevia. Jatkohoito-ohjeiden osalta potilas menee yleensä kouluun noin 4 viikon kohdalla. Tämä kuvaa erittäin hyvin sitä, että potilaan kyky saavuttaa taso, jossa hänen on helppo istua pitempiä aikoja ja olla pystyssä pitempiä aikoja, vaatii suunnilleen tämän verran aikaa. Potilas välttää syviä taivutuksia, syviä kiertoja ja merkittäviä taakkojen nostamisia 3 kuukautta leikkauksen jälkeen. Tämän jälkeen kevyt kuntouttava tasalaatuinen liikunta, kuten kuntopyörän polkeminen tai uiskentelu, voi alkaa. Potilas saa luvan harrastaa täysipainoista liikuntaa ja kontaktilajeja 6 kuukautta leikkauksen jälkeen. Tämän jälkeen potilas saa juosta, hyppiä, harrastaa liikuntaa tai vaikkapa ratsastaa ja käydä huvipuistossa, eli erityisiä rajoitteita ei ole ja potilas voi toimia omien halujen ja kykyjen mukaan täysin vapaasti. Potilaasta otetaan osastolla aina myös selän röntgentutkimus. Fysioterapeutin kontrolli on 3 kuukautta leikkauksen jälkeen. Ortopedi tapaa potilaan poliklinikalla 6 kuukauden kohdalla. Seuraava kontrolli on yleensä 2 vuotta leikkauksesta. Kontrolleissa otetaan aina selän röntgenkuva. 2 vuoden jälkeen rutiinikontrolleja ei yleensä tarvita. Kiitos mielenkiinnostanne.